Dole, kerro, mitä siinä äsken tapahtui? Näätä kaste. Kato, mikä se on? Mikä onko räikäs olo? Oh. Noniin, Antti Ahonen. Miten sulla nyt oikein menee? Näköjään ihan hyvä. Tosiaan, ihan sä pelasit viime kaudella ekan korsliigamatsin. Millä fiiliksillä? Se oli ihan hieno kokemus. Sinänsä vaikka niin kun pääsin mukaan vähän tunnustelemaan korsliigatunnelmaa ja silleen aika iso harppaus. Ihan erilainen tempo ja kaikki pelissä. Kehittävää. Kyllä. Hieno päästä mukaan. Kyllä. Mitkä on sun tavoitteet ensi kaudelle? Saada hyvää harjoitusta täällä liigan reeneissä ja joka reeneissä vetää täysiä ja kehittyä paljon pelaajia. Sitten varmaan enemmän pelata divaria ja A-poikien pelaa. Kyllä. Mites näin kesällä koripallon lisäksi mitä muuta sun ohjelmaan kuuluu? Aika paljon rentoa, että kotona otan rennosti ja katselen Netflixiä ja syön paljon. Peruskamaa. Joo. Ja lopuksi vielä terveiset meidän näätä faneille. Fanit on ihan parhaita ja aina on itsekin käynyt katsomassa koko lapsuuteni kaikkia näitä pelejä. Niin hieno päästä kanssani kentän puolelta nauttimaan faneista. Kyllä. Kiitoksia.